Mulla oli tänään vain yksi lyhyt siivouskeikka tässä lähellä, joten jäi aikaa tehdä asetelma. Mulla oli tässä teemana disassembling and rearranging, eli kasviaineksen purkaminen ja uudelleenjärjestely. Mulla on tässä matskuna vain ja ainoastaan maahan pudonnut männynoksa, josta oltiin neulaset erikseen ja kävyt erikseen. Nämä astiat täällä on tussin tuppea, joten siitä saa jonkunnäköisen käsityksen koko luokasta. Toki olisi voinut tehdä isommankin asetelman, mutta en osannut käyttää noita neulasia muuten, niin se jää noin pieneksi. Ja tähän olisi voinut lisätä jotain muutakin, mutta mulla oli käytössä nyt vaan toi männynoksa.